Syyskuun puoliväli lähestyy. Tänään elämme jo 14. päivää syyskuuta, torstaipäivä. Ajanlaskussamme vuotta 2023. Jonkun sortin sisäinen ääni minussa haluaa kertoa arvoille katselijoilleni muutamasta merkittävästä asiasta, mistä olen tänä aamuna lukenut. Me voitaisiin aloittaa kotimaasta, nimittäin entinen Suomen Pankin pääjohtaja Sirkka Hämäläinen, jota on kovasti tietysti kritisoitu sen takia, että hän joutui tekemään raskaita päätöksiä silloin 90-luvun talouslaman aikana. Hän on ollut Helsingin Sanomien haastattelussa ja siitä sen verran, että hänen mukaansa tuolloin, ja mikä totta onkin, hänen mukaansa tuolloin 1990-luvun alussa lama oli talouskupla. Rahamarkkinat oli vapautettu, rahaa tyrkytettiin niin yrityksille kuin yksityisille ihmisillekin ihan niin paljon kuin kehtasi ottaa vastaan, ja siitä syntyi kupla. Ja hänen mukaansa aina hyviä aikoja seuraa huonommat ajat, niin kuin nytkin on käynnissä. Nyt hänen mukaansa kuitenkin on kysymys aivan muusta tässä lamassa. Mäpäs kaivan sen tuosta esiin, etten puhu pöppöjä. Elikkä Sirkka Hämäläisen mukaan nyt kysymys on digitalisaatiosta, ympäristömurroksesta ja sitten myös nopeasta suomalaisten vanhenemista, siis meidän väestö keskimäärin vanhenee. Nämä on niin kuin keskeiset syyt Sirkka Hämäläisen mukaan, ja se, minkä takia mä haluan tämän tuoda esille, niin mä olen pitkään puhunut ja ajatellut samansuuntaisesti, mutta nyt tämmöinen merkittävä henkilö sanoo saman asian ääneen, niin se on minunkin tässä toistettava. Sirkka Hämäläisen mukaan emme ole kyenneet nytkään varautumaan pitkällä tähtäimellä tulevaan murrokseen, ja hänen mukaansa tämä murros on varsin valtava. Siihen kuuluu hänen mukaansa myös nimenomaan tässä digitalisaatiossa tämä tekoälyn tuleminen kaikille elämän aloille. Ja mä olen nyt tässä eläkkeellä ollessani tutustunut ihan alusta alkaen niin paljon kuin mulla on ollut mahdollisuuksia tähän tekoälyyn, ja se on tehnyt suuren vaikutuksen niin hyvässä kuin pahassa, mutta siitä joskus toisella kertaa. Eli lyhyesti sanottuna Sirkka Hämäläisen mukaan on jälleen iso murros yhteiskunnissa, länsimaissa niin myös Suomessakin, mutta eri syistä kuin aikaisemmat. Mennään sitten vähän tämmöiseen kotoperäisempään aiheeseen, josta tänään myös on Hesarissa. Se kertoo siitä, että tämähän on mulle ollut niin kuin ykkösasia tämä uutinen eri muodoissaan. Niin Helsingin Sanomat kertoo, kuinka yksinkertaisesti väki vähenee maaseudun pääosista kuntia. Sille ei voida yksinkertaisesti mitään. Ja nyt kun katsotaan näitä väestöennusteita, niin voidaan havaita se, mä olen niitä katsonut sotien jälkeiseltä ajalta, niin ne on aina olleet enemmänkin jostain syystä. Tietysti ne on ennusteita, ne on ollut tämmöisiä ylioptimistisia. Nyt sanotaan esimerkiksi täällä Savitaipaleen kohdalla, että nämä koululaisten määräthän on hyvä indikaatio, niin tässä kerrotaan lehdessä, että vuoteen 2040, eli vajaan 20 vuoden päästä,
peruskoululaisia Savitaipaleella olisi reilu 40% vähemmän, lähes puolet vähemmän kuin nyt. Ja väestön määrä putoisi noin 1000:lla. Mä luulen, että se tapahtuu ensinnäkin nopeammin ja väestön määrä tulee putoamaan enemmän. Tämä on tietysti vaan jossain määrin arvaus, mutta kuitenkin. Oli sitten kuinka tahansa, niin väestö vähenee. Ja mä olen jo 10 vuotta puhunut siitä, että tähän pitäisi adaptoitua. Kuntien pitäisi pyrkiä sopeutumaan tähän tilanteeseen eri keinoin, eikä kynsin hampain pitää siitä vanhasta, hyvästä kiinni, mitä on ollut, ja pyrkiä siihen, vaan pitäisi rohkeasti adaptoitua, mukautua tilanteeseen, aleneviin resursseihin, aleneviin väestömääriin, jos ylipäätään halutaan selviä. Näin se vaan menee. Tietysti tässä tulevaisuudessa on keskeisenä muutto ja siirtolaisuus Suomeen, mutta tämän Helsingin Sanomien artikkelin mukaan se ei kuitenkaan tavoita näitä syrjäisiä kuntia siinä määrin kuin pitäisi, että sillä olisi vaikutusta. Tämä on tietysti vain yksi hypoteesi. Mennään sitten kolmanteen asiaan, jota olen myös pitänyt pinnalla ja jatkan linjallani. Maailman lehdistö ja erilaiset tutkimuslaitokset, niiden kautta lehdistöön on kerrottu uutisesta, jonka mukaan maailman johtavat ympäristö, ilmasto ja muut tutkijat yhdessä ovat kertoneet, että 9 planetaarista rajaa, siis sellaista rajaa on olemassa, jotka ovat täysin oleellisia sille, että esimerkiksi ihmislaji tällä planeetalla voi elää, niin näistä 6 on jo ylitetty, 3 on enää jäljellä. Hekään eivät aivan tarkkaan tiedä, että selvitäänkö näillä 3 ja onko niitä 6 menetettyä missään määrin saavutettavissa takaisin. Tosiaan maailman lehdistö on tästä tänään ja eilen ja jo muutama päivä aikaisemmin puhunut. Suomessa ei juurikaan. Tämä on merkittävä. Suomessa ei juurikaan. Tosin Suomessa puhutaan tällaista yksittäisistä tapauksista juuri nyt, kuten Kevitsan valtavista päästöistä, jätevesialtaan pohjan petettyä. Kaivoshan ei sitä tunnusta. Kaivosteollisuus on iso saastuttaja. Mutta ei myös ymmärretä sitä, että samat ihmiset, jotka itkevät näitä kaivosasioita, he hakkaavat vanhan liiton näkemysten mukaan esimerkiksi Suomen metsiä aivan liiallisesti tällä hetkellä. Meillä on ympäristöhoito, oli se sitten asuttua aluetta tai vielä asumatonta, sitä nyt ei enää kovasti ole, niin sen hoito ja ymmärtäminen osaksi myös ihmisyyttä, lajimme olemassaoloa, se on täysin puutteellista tällä hetkellä Suomessa. Siitä esimerkiksi kertoo valtava hype viime vuosina tehdä näitä tuulimyllyjä viimeisiin erämaihin, tehdä sinne tiet, huoltopaikat, kentät, huoltorakennuksia. Ei ymmärretä, että tässä on erämaihin tullut valtava metsäkato, eli metsäpinta-ala on poistunut metsätalouskäytöstä esimerkiksi. Sen takia itse esimerkiksi vastustan tätä nykymuodossaan tätä tuulivoimaa. Aurinkovoima on tekemässä Suomessa vähän samanlaista jälkeä. Kansalaiset ovat esimerkiksi tuolla Lappeenrannassa lähinnä maanomistajat lähteneet vastustamaan valtavaa aurinkovoimala
kenttää. Siinähän on ongelmana se, että sinne luontoa jää alle. Olisiko mahdollista esimerkiksi saada näitä vaikka parkkipaikoille ja käyttää autokatoksina sitten näitä kenttiä, siis uutta innovatiivisuutta näissä aurinkopaneeli- ja aurinkovoimalla ratkaisuissa tarvittaisiin. Mutta kyllä niidenkin osalta tämä luonnon tuhoaminen tulisi estää. Nämä on ihan keskeisiä asioita tällä hetkellä ja jotenkin tuntuu ihan karmealta, että esimerkiksi suomalaisessa politiikassa nyt puhutaan lillukanvarsista ja kunnallispolitiikassa kunnissa vielä enemmän.